大家好，今天是圣诞夜。今天呢，我现在在罗瓦涅米，就是我公婆的家里。今天呢，想录一个视频，就是让我们家的几个芬兰人来猜一下中国的一些明星的年龄，看他能不能猜对。然后我会做一个小小的比赛，看谁能够猜得最靠近那个数字的话，就可以得到一些奖励。我们来看一下他们猜得怎么样吧。这两个是我准备的礼物，猜对的一个是这种里面有草莓的巧克力，还有一个是这个，这个 Lacrage 就是甘草糖的巧克力，这两个他们应该都会挺喜欢的。有木啦？那嗯，居民呢？哎来来，大家呢能过路些？有些古话也蛮好乱的。阿罗巴达，你个敏感一个是黑话的。有呀，加多丹古加啥是拉丁的 numero？其实我已经一个人在这里有点拉丁，不拉达兰格是不是？有些拉克里奇苏克拉，有些大美人忘西格苏克拉，得问瓦里奇。有，没有达兰玛丽塔？蒂莫，有个，尤里塔，亚娜，亚约纳斯，有达兰问你 ，OK， 打一个古啊。Erittäin kaunis. Joo. 50 jotakin. 35. Joo.43. Minä sanon 58. Okei. 53. Sitä on vaikka 47. Joo, se lähin numero on Jenna. Hänen oikein ikä on 64. Minä sanon 58. Joo, 58. Mun mielestä hän on kotoisin siellä Hongkongista.Niin hän alkuperäinen Hongkongista ja hän oli aikaisemmin, kun mä olin lapsilla, hän oli näytellä yksi tosi kuuluisa siis kyllä vielä näitä aika nuolijoita. Joo. Maistella. Tää pitäisi avata. Joo, joo, avata. Oi, että jos arvaat oi. Mansikkakaan dipattu suklaa. Joo, tää näytä tosi. Mä en koskaan maistunut, mä näytä tosi ihanaa. Joo. Ja tuli seuraava nyt. Oh, mä en voi osallistaa tähän. Mä näin, kun sä laitoin sen. Ja... Niin kuin sä tiedät? Joo. Okei, okay, joo. 18. 18, okei. Okay. 22. Joo. 30. 23. Onks mä ainut, joka ei ole sanonut? Alvata jo. 31. Joo. Lähin on Jenna taas. Paljonko Jenna sanoo? 30. Ja hänen ikä on 29. Joo. Maistetaan nyt lakritsia. Tuo lakritsi maistaa tosi hyvältä. Me ostin pussi, me syötän kokonaan. Lakritsi tipattu suklaaseen. Melkein, oli jo lähellä. Joo, meillä tuli taas se vavaa. 37. 39. 36. 42. 43 on sanottu. Okei, okay, joo. 38. Kuka voiti? Jännä taas. 42. Joo, hänen ikä on 44. Joo. Kaikki avataan nuorempi kuin hänen oikein ikä. Joo, vaikka Jenna, mutta Jenna on niinku lahin. Niin. Tällä kertaa mansikan puolelle taas. Oi, että Nami. Yrittäkää hän tsempata. Ole sinne se huonompi. Tuli taas se vavaa. Noin 40. 40, joo. 17. 17! Antakahan vaan. 39. 45. 35. En oo käynyt kattoa skuulla. On niin paljon meikkiä. Joo, on. Joo. 55. Tää mä voin sanoa, niin kuin kaikki on, siis hänen ikä on paljon vanhempi kuin mitä te arvata. Niin. Me itse luulin, me ei katsoa niitä alukset, saattaa olla 70, mutta en ole. Jaa. Jaa?
jännää lahin. Mutta oikein, jos sä sanoo 70 asiaan lahin, koska hänen ikä on 69. Me katsoin, että se jotenkin... Me katsoin niin paljon oli meikkiä. Joo, hän on paljon meikkiä, niin on. On. Ruumin rakenne on sellainen tyttömäinen. Tai niin vaan asentanut tällainen niin. Tyttömäinen. Niin, niin on. Ruumin rakenne kokonaan. Niin on. Joo, taas se vaan. Onko tämä voi olla kenen tutu näytelijä? Sä oot koskaan nähty hänen naamaa jossain elokuvassa? On kyllä jossain. On miekin nähnyt tänään jossakin elokuvassa. Mä kyllä tunnistan. Chang Zi, hän on tosi kuuluisa. Niin kuin siinä. Joo. Tuntuu monesti noin asiasta. Siis aikaisemmin, onko se Timba nähnyt se Geisha, se leffa? Oh. Joo, hän on sielläkin. Hän on okay. Se päänäytelijä. No, Timba sanoi, että se hiipivä tiikeri. Joo, joo, hän onkin sielläkin. Joo. Crouching Tiger, Hidden Dragon. 47. Joo, oh, oikeasti pipanna pois. 52. 47. 40. Minä sanon 46. Täällä ketään. Okei, ei oli jännä enää. Onneksi. Jako voitti. Yes. Jako sanoo 40, hänen ikään 39. Ah. Joo, koska hän eka elokuva oli, mitä siis sä sanoi äsken se elokuva, silloin hän oli 19. Joo, joo, hän oli niinku aika nuori, niin, kun no, hän oli eka. Kyllä me mietin katsoa elokuvaa lähden. Joo, joo. Pitkään. Joo, on aika pitkään, 20 vuotta siitä jo. Niin, niin. Haluan mansikka. Otota siitä kaikkea. Luita katsoa, että mä oon. Nyt vaihtuu jo miehen. Joo, nyt aloitan mies. Tiedätkö jää? Joo, se aina se kutsi teepaita. Mikä kutsi teepaita on? Joo, okei. Joo, joo. Kiinalainen talk show, niin kuin puhuja. Tämä, vähän hyvää. Joo. Hongshao牛肉. Ai, se on. Xiangkuu炖鸡. Se on hyvä. Tsongshao排骨. Hyvä. 你说, 我泡哪包? 方便面! 70. Okei, okay, joo. 68. Se on kiinalainen, tosi perinteinen. 63. 63. No 57. Minä sanon 65. 55. Kaikki avataan vanhempi kuin hän niin oikein ikä. Kaikki, niin mitä te avata? Ja... Lahin on Jako. No niin. Oh, joo, okay. Koska sä sanoi 55, eikö? Ah, hän on 45. Oh, joo, 10 vuotta vähemmän kuin minä. Mulla oli nuorin arvaus. Joo, joo, sä oot nuorin. Oh. Joo, vaikin oli 70. Ah, ja täällä on seuraava. Aha. No, selvästi nuorempia ainakin. 30. 20. 20, joo. 26. 21. Sano, että vaikka, että 33. Mä tiedän vähän referenssiä, koska mä oon nähnyt tää siinä TV-ohjelmassa. Joo. Mä tiedän, että se ei ole hirveän nuorilta. Mä veikkaan 39. Joku ottaa syli. Lentsika lentää. Joo. Täällä ketä kaikki alvasi on paljon nuorempi kuin mitä hän on oikein ikä. Mm. Joo. Lahin on... Onko se 39, sä sanoit? Joo. Joo, Lahin on Jako. Mm. Mut okay. onko se saa vähän tietää? Mä vähän tiedän, koska... No okei, okay, siitä paitsi sinä, paitsi sinä. Siitä Lahin on Jenna. Joo, koska hänen oikein ikä on 44. Oho, niin se on melkein sama, sama kuin äsken se toinen mies. Joo. Joo. Oi vitsi. No, ei kyllä usko, että se on melkein sama ikä kyllä. Niin äsken sykäsin, joo. Sä myös on tämmönen vitsi, sanoi niinku, ei ketään usko, he ovat sama ikäisiä. Joo. Niin. Ai niin joo, sä äsken on. Niin. Niin. Tää on syvällä. Jänne. 49. Iso korva.
Sen perusteella menee 40. 42. Mie sanon 52. 22. Oliko 42? Oliko se sanottu? Okei, 42. Timokin sanoi, että 42. No mun mielestä ei haita, jos on samankään. Mä tiedän sen verran, että tää on sen yhden naisen mies, mikä aikaisemmin oli se Angela Baby. Ja jos Angela Joo. Baby oli 29, niin tää on ehkä 36. Okei. Okay. 68. Tää oli, mä voin näytä, tää oli he ovat naimisissa. Tää tytö. Tää oli 29. Kyllä toi on sitten 63. Lähin on Timo ja Jonas. Ah, joo. Joo, samat. 42. Hän ei ikään 41. Okei, no niin. Meillä se on tarkkaa yhdellä. Molemmille. Joo. Niin tarkkia molemmille. No niin. Valitse mitä haluat. Otetaan lakki. Annapa mulle sen lakki. Jätetään juuri tai vielä Savina. Lensikka. Joo. Tämä se vaan. Julita, vielä on kaksi mahdollisuutta. Tämä on toisenaiseksi viimeinen. Mä oon kyllä nuori. Tosiaan vaikea sanoa, että on kaikki plastikkakyrykki tuottaa tänne. 14. 14, joo. Mä sanon 24. 18. 20. 22. 24. Okei. Jenna ja Joonas sanoo samaa. 24. Lahja Jenna ja Jonas. Joo, ei molemmat voi olla kalkia. Hänen ikä on 28. Oi vitsi. Joo. Silo Poskinen poirutti. Mä otan tuohon. Ihan 14 vuotiaana. Mutta normaali niin siis asialainen näytä vähän nuolempi kuin oikein ikä. Niin. Joo. Okei, nyt on tää viimeinen. Julita, sulla on viimeinen mahdollisuus. No niin. Tässä, olisiko tässä? Näyttää aivan jotakin pelihahmolta. Sanon 32 minuuttia. 29. Joo. 36. Tämä taas näyttää niin nuorelta tämä, mutta kun nämä kaikki on ollut vanhempia sitten kuin... En uskalta. Kuitenkin sanon, että 20, oliko 28? Mä sanon 20. Joo. 29. Kaikki on alvat asiaan niinku vähempi kuin hän oikein ikään. Mm. Joo. Kaikki on vähän jo sellainen. Joo. Hänen oikein ikään on 18. No. 19. Ah, no sitten on 20 aika lähellä. Niin, saa aika lähellä. Mutta mun mielestä saa... Periaatteessa saa vähän tietää heidän ikää, eikö? Joo, mä tiedän niin, sen. Koska he on vähän semmoinen, he on se kolme poikaa ryhmää ja nimi on TFBoys. Ja he on tosi niin kuin, suosittu Kiinassa. No. Ja kun he tuli, just tuli mun eka biisi mun mielestä, se on just niin kuin Julita ikää. Se oli tosi nuori, niin kuin joten kaksi tuli. Kiina Robin. Joo, vähän semmoisia. Mansikka. Mansikka. Ei mummo käyttää. Antahan mulle. Oli aika hankalia kyllä. Että joo. Tää kaikki oli sellaisen ikinuoren näköisiä. Niin oli sitten ne vanhemmat naiset varsinkin, me näytti paljon nuorempia. Kuka sä eniten pisteitä? Mä en muista jo. Eikä varmaan jännää. Ne, joo. Kolme arvasin yhdessä ja sitten oli Joonaksen kanssa. Ah, niin on. Joo, joo. Kuinka paljon karkkia tuolla Jemmassa vastaan? Mulla on Jemma karkki. Me on 5 karkkia yhteensä, niin kuin, mutta mä oon 2 säästänyt. Joo, kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Joo. Moi moi. 希望大家还喜欢今天的这支视频，如果大家还想让我录不同的其他的视频的话，可以给我弹幕或者留言，然后点赞、转发或者是关注我的频道。希望大家喜欢今天这支视频，然后我们在之后的视频再见吧，拜拜。撒撒咖喱。